Olen täällä Niemisjärven koululla seuraamassa 8-vuotiaiden koulupäivää. Oppilaat ovat juuri saapumassa kouluun tuliterät, raketti ja putselähdet. Lapset tulee nykyään kouluun intoa puhkuen ja viihtyvät täällä erittäin hyvin. Toisinaan on vaikea saada niitä edes lähteä täältä koulusta. Koulussa tärkeänä pidetään lasten hyvinvointia. Tällä hetkellä vuorossa on viikonlopun kuulumisten vaihtaminen. Keskustelu vaikuttaa olevan runsasta ja avointa. No mitkä oli sun vuoro? No, me oltiin mummun kanssa keräämässä mustikoita ja me saatiin ainakin 5 litraa. Ja sitten me tehtiin mustikkapiirakkaa ja suolaa. Luokan 2 opettajaa mahdollistavat lapsille yksilöllisen ohjauksen. Teillä näyttää olevan täällä käytössä ihan uudenlaisia työskentelytapoja. Joo, tietotekniikan kehitys näkyy tosi konkreettisesti täällä koulun arjessa, että siitä on tullut tosi luonnollinen osa lasten koulutyöskentelyä. Okei, joo, täällä on tää valikko, että täältä saa valita niinku matikkaa tai pelejä tai kuvia ja sitten tässä on tämmöiset äänestysnappulat ja sitten tähän taululle niinku saa piirrellä näin ja en mä tiedä, sit kun tähän näin piirtää, niin sit se vaan jotenkin ilmestyy tonne taululle. Ja sitten tuolla on tommonen roskakori ja sitten tuossa on niinku saa laittaa päälle ja pois ja tässä äänen voi makuuttaa kovemmalle ja hiljemmalle. Pia tässä laskee juuri pulpettipälillään matematiikan laskuja. Ja mä pystyn sitten tältä omalta pädiltäni ottamaan täältä sen laskun ja siirtämään kätevästi tuonne taululle. Pystyn siis tällä omalla pädilläni hallitsemaan jokaisen pulpettipädiä. Kas näin? Okei, eli me arvioidaan täällä oppilaita sillä, ettei me käytä kokeita ollenkaan, että me yritetään kannustaa innokkuuteen ja tämmöiseen. Ja aktiivisuuteen. Että Kyllä. ja yritetään herättää se kiinnostus niihin oppiaineisiin ja opiskeluun täällä koulussa. Hyvä! Ope, kato! Joo, mä näen kyllä hienoa. No niin, kerätkää sitten kaikki tänne vihreille kasville. Mitä te haluaisitte tehdä ensi kertaa? No vaikka katso. Pesäpalloa. No, me pelataan se pesäpalloa eli. Meillä täällä koulussa yhdistellään monia eri oppiaineita keskenään. Et esim. Tänään meillä on vuorossa musiikkia ja liikuntaa samaan aikaan. No niin lapset, näyttäkää mitä te osaatte. Kiirellä on akkoset, kaikki hauskat kirjaimet on A, B, C, D, E, F. Tehdään täällä luokassa tosi paljon erilaisia projekteja. Joo, että koitetaan saada lapsia tekemään yhdessä ja sitä kautta musta tuntuu, että lapset oppii myös paremmin, ja kun ne tekee yhdessä ja sitten ei keskustelee toisten kanssa, että oppii tulee toimeen myös toisten kanssa ja sosiaalisia taitoja ja kaikkea sellaista. Niinpä. No, näillä lapsilla ei näytä olevan mikään kiire kotiin, mutta mulla loppuu työaika 3, joten kiitos vierailusta Niemisjärven 2.